Noniin. Joo, niin. No pistää joka puolelle. Ammu. Ei vielä. Ammu. Ei vielä. Nyt tee! Älä vittu, älä. Noniin. Noniin. Oi. Sattuks? Syöks? Nakertaaks? Hajoaks? Tuossa varmaan ettei ne nyt ihan läpi. Hajoaks? Kato, käteenkin on tullut pari. Napa. Ei, toi on ihan vittu sairas. Jäällä jätkin. Ihan kiva tietysti. Tuolla on varmaan selässäkin. Noppa paita, sulla sielläkin. Ei, sä ammuit. Kato, ihan vittu sairas. Noi on sairat Noi on sairat. Kato mun selkä. Tuosta tulee verran. Selkeä tuli jo. Onks täällä mitään? Muutama. Siellä on muutama kun tuli viisi. Näytä rintaa. Ei tänne tullut mitään. Ei vittu.